Pohjanmaan luonto on kaunis, monimuotoinen ja ainutlaatuinen sekä sisukas. Joka vuosi alue laajenee hitaasti, mutta varmasti, kun jäätikön painama maa nousee merestä, pyrkien sitkeästi palaamaan muotoonsa. Me taas olemme sopeutuneet ja löytäneet tapoja elää yhdessä poikkeuksellisen luontomme kanssa. Vuosituhansien sisukkuus on tehnyt Pohjanmaasta alueen, joka elää ja hengittää kestävyyttä. Koe kestävä Pohjanmaa.